Tulin ollen katkusta remarketingia. Nyt on jo väsynyt kaksi kertaa peräkkäin tästä samasta aiheesta, että ennen kuin alat tempoilla mainonnan kanssa, niin mieti valmiiksi asiakkaan polku ensi mainoksesta kassakoneen kilahdukseen saakka. Sitten kun olet saanut sen porukan sinne verkkosivuille, niin siitä puhuinkin viimeksi. Sillähän sulla on tietenkin tilaa tästä nappi. Jos sulla ei sellaista nappia vielä verkkosivuilla ole, niin alat olla kohta vähän alakynnessä. Myyt vähän sitten korppupaketteja tai omakotipaketteja. Niin ja hei PS. Olethan asentanut verkkosivuillesi analytiikkatyökalut, että pääset kiinni siihen porukkaan, joka siellä käy. Myös siihen, joka tekee kaiken muun sinne sinun kiveämmän polun varrelle, paitsi painaa sitä osta nyt tästä nappia. Senkin porukan sä saat sillä analytiikalla kiinni ja voit lähettää niiden perään tulin ollen katkusta remarketingia. Huomiseen! Tipit saattavat antaa ajattelemisen aihetta. Takeita siitä emme kuitenkaan anna. That's right!